heippa vaan. Tässä yhdellä aiemmalla pätkällä jo vähän esittelin sitä, kun hienosti unboxasin tämän CT-64 Minin. Ja kanavalla on jo muutama videopätkäkin siitä, millä tavalla nämä pelit pyörii. Mutta eräältä ihmiseltä tuli pyyntö ja kaipaus siitä, että hei, kyllähän tämä laite pitäisi nähdä, kun se kytketään virtaankin, joten siitä semmoinen pieni ylimääräinen pätkä tässä näin, että kuinka se oikein tapahtuukaan. Mutta näytetään nyt laite ensinnäkin. Täällä on aika pieni. Puolet aidon 6-nosen koosta. Competition Pro joystickin mukaan tehty. Uusi joystickki. USB-liitäntäinen. Ja otetaan huomaa. Kyselivät, että miksei näppäimistä toimi. No, se on aika pieni ja sillä on saatu laite tehtyä halvemmaksi, kun jätetään sellainen pois. Tämä laitteessa on USB-liittimet, joten siinä voi käyttää USB-joystickkejä. Ja ne pelit, jotka tarvitsevat funktionäppäimiä tai jotain muita toimintoja, nappeja, niin täällä on näitä erikoislisätoimintanappeja, minkä lisäksi myös näihin muihin nappeihin on mahdollista kaikkiin säätää omia lisätoimintoja. Eli siinä kun missä 6-nebat joystickissa on normaalisti se yksi nappi, niin tässä nämä kaikki ovat erillisiä ja neihin voidaan emulaattorissa, koska tämä on emulaattorivehje, niin voidaan emulaattorissa ohjelmoida erilaisia toimintoja, eri näppäimiä pelikohtaisesti. Mut, laite virtaan. HDMI. Tonne noin. Joystickit kiinni. Tonne noin. Ja virrat. Täällä on hei virta kytkenkin. Noin. Sinne syttyi iloinen pieni ledivalo niin kuin oikeankin laitteeseen. Ja näinhän se käynnistyi. Näin helppoa se oli. Musiikki soi vähän taustalla ja sittenpä vaan mennään läpi valipelilistaa, mitä täällä kaikkea löytyy. Kaikista peleistä on pienet infopätkät tässä näin. Kuvaruututilaa voi säätää halutessaan. Pixel Perfect ja 4x3 ja European, North American, eli PAL, NTSC. Formaatteja, vähän käyttöliittymän tietoja ja vähän asetuksia, minkälaisen näppäimistön haluaa. Haluaako tyhjentää kaikki tallennetut tiedot, tilanteet, koska pelithän voi tallentaa myös muistikortille huijata. No, täältä ne pelit sitten vaan käynnistyy, kun mennään eteenpäin. Joystickki itse, niin en osaa sanoa, mikä tekniikka täällä on käytössä. Ei kuulosta kauhean mikrokytkimiltä. Toivottavasti nyt ei ole niitä vanhoja leaf-jousia, jotka hajoavat aikana. Eihän tämä nyt tietenkään alkuperäisen Competition Proon tai muiden parempien nepatikkujen tasoinen varmastikaan ole käytettävyydeltä, mutta kyllä tämä on aika jees. Aika. Niin kauan kun se ei ole hajonnut, niin tämä on aika kiva. Tällä tavalla mennään pelistä ja ohjelmasta toiseen. Ja kyllä, basicia pystyy käyttämään, basicillä pystyy ohjelmoimaan. Mitäs siellä on? Joku peli. Näytetään nyt hetkiseltään jokin kiva peli. Ei uri. No, okei. Okay. Ei uri. Missä olisi hyvä musiikki. Snare. Ei. Siellä. Netherworld, Suomi mainittu. Ja se hyvä puoli tässä laitteessa on jo nyt todettavissa, että äänipiiri on mallinnettu hyvin, SID-piiri on mallinnettu hyvin, SIDit soi. Siis paremmin kuin monessa muussa 6-nebat-emulaattorilaitteessa tai softa-emulaattorissa.
sitten vaan pelata. Onhan tämä, kyllä nämä pikselit ovat niin kauniita, kun ne näkyvät noin isoin. Ja tässä on itse asiassa päällä vielä tämä, täältä ei pysty vaihtamaan grafiikkatilauta, tässä on vielä CRT-telkkari-efekti päällä. Niin tuolla tavalla siis pääsee myös sitten takaisin päävalikkoon helposti. Täältä painamalla Save Load, Virtual Keyboard ja pelistä poistuminen. Ja kuten mainittu, niin näistä eri nappeista tapahtuu sitten eri asioita pelistä riippuen. Sellainen huono puoli tässä jo oli havaittavissa, että tämä mokoma ei tue, ei näkynyt tukevan esimerkiksi Competition Pro USB-joystickista oikeaa virallista tai epävirallista, no kuitenkin paskaa USB-joystickia, ei myöskään Xboxin padeja. Eli olisiko niin perseestä tilanne, että täytyy käyttää, jos haluaa pelata kaksin pelejä, niin pitää ostaa tämä virallinen 64 mini joystickki. Sen sieltä voisi käyttää niitä olemassa olevia USB-joystickkejä. Vai tuleeko sitten, toivottavasti tulisi firmispäivityksenä tukea sitten muillekin kuusnepa, tai no USB-joystickeille tai USB-padeille. Okei, padihan on täysin väärin tällaisen koneen kanssa, mutta jos ei muutakaan ole, niin voihan sitä käyttää. Mut näin helposti tämä kone käynnistyy. Shutdowni virtanapista. Resettiä ei sinänsä ole, mutta eihän sitä nyt tarvitsekaan. Koska resetti tapahtuu täältä helposti pelistä poistumalla. Yhtä asiaa kans kokeilin jo, että yritin työntää tuonne muistitikkua, missä oli kuusnepa softaa. Ja koitin erilaisia näppäinyhdistelmiä, että olisiko sisäänrakennettua koukkua, millä pääsisi buuttamaan USB-tikulta emulaattorisoftaa. En löytänyt vielä. En tiedä, onko tässä sellaista. Ei ainakaan virallisesti ole. Toivottavasti olisi. Ja jos ei ole, niin kyllähän joku sen äkkiä hakseroi laitteeseen. Pikkusen omaa firmispäivitystä, niin sillä se hoituu. Tämmönen tosi helppo käyttöinenhän se on, mut lisää asiasta syvemmin sitten Retro Rewind numero 1:ssä, sitten kun se huhtikuun aikana ilmestyy. Nähdään lehden sivuilla. Moi! Thank you.